Take me away from home. Show me all the places I've never known. And we'll chase the night, race all of these broken dreams in flight. Mitä ei normaalisti pitäisi näkyä, niin se nähdään tälläkään kertaa, mutta nyt pitäisi tulla vähän niin kuin rajoittamattomalla tehoarsenaalilla 10-tuumaiseen XTR:ään semmoinen paukku, että odotusarvot jotain rikki, joten muuta niin ainakin ennätys. Elikkä TT-hämänäinen mennään omassa FPL kartaloihin näin kauden päätteessä näyttää, että minkä verran sitä pystyy yhdellä elementillä tuottaa painetta. Meillä on tuolla mittamiehellä Normi Liipasimella on teillä niin sanotusti täältä peukku löytyy, ei tarvitse enää. Saa laittaa käyntiin. Joo, peukku puhastaa se kapiini tuolla sama. Mittari käyntiin 1,5 sekunnin aikaa. Alle puolen sekunnin kamaus riittää. Pitää sillä muuttaa XP-kalalle. Ja noin 153,4 on nyt sitten tämän vuoden matkassa töistä lypsytuumisella. Ja laittaa käyntiin. Joo, minä pääsin kapelin tuolla. Mittari käyntiin 16 aikaa. Alle puolen sekunnin kamaus riittää. Joo, peukku pilastaa se kapiini tuolla. Pannaan mittari käyntiin 16 sekunnin aikaa. Alle puolen sekunnin kamaus riittää. Mikä sillä mahtaa XTR-palalle tapahtuakaan. Ja noin 153,4 on nyt sitten tämän vuoden matkassa. Up here, we're free, bound only by frozen.